pikkuhiljaa tapissa, vaikka vielä näyttää joitakuita tulevan sisään ja saakin tulla kovasti, että oli sen verran leviä tämä aika 6:30–9 asti, mutta mä vähän selostan tätä illan kulkua, kuinka tässä nyt mennään. Eli meillä on tänään täällä tällainen avoimet ovet periaate. Ja se tarkoittaa nyt sitten suomeksi sanottuna sitä, että me ei pidetä täällä puheita tänä päivänä. Ette te pidä puheita, eikä me pidä puheita, vaan me ollaan tänne valmistauduttu sillä tavalla, että jokainen saa tulla halutessaan henkilökohtaisesti vaikka kaikkien meidän puheille. Tai ryhmänä tai kuinka tykkäätte parhaiten. Ja me kirjataan ylös sitten niitä näkemyksiä ja myöhemmässä vaiheessahan on kaikilla sitten mahdollisuus myöskin tämän kaavaprosessin aikana vielä antaa näitä mielipiteitä. Nyt kun mennään lausuntovaiheessa, luonnos on tullut nähtäville, niin se tarkoittaa sitä, että tämä ei ole vielä hetikään lopussa tämä kaavaprosessi, vaan vielä tämän jälkeenkin on vaiheita ja nähtävillä oloja. Mutta nyt on kuukauden ajan luonnos nähtävillä, eli 2. lokakuuta asti. Ja täällä on pöydälle levitelty tosiaan karttoja erilaisista teemoista tästä asiasta ja me ollaan kaikki teidän käytettävissä. Sen verran voisi nyt tässä, että me esittäydytään ensiksi, että ketä meitä täällä on niin kuin tavallaan talon puolesta järjestämässä tätä tilaisuutta. Niin jos joku ei vielä tunne, niin allekirjoittanut toimii kaavapäällikkönä Kauhavan kaupungilla ja nimi on Jari Leivo. Ja sitten meillä on täällä kaavanlaatija konsultti Järvisen Tuomo mukana, asiantuntijataho myöskin vastailemassa kysymyksiin. Sitten tietysti hanketoimijat on meillä, tässä on varmaan suurimmalle osalle nyt tuttu Tuuliveikkojen joukko, eli jos oikein nousette ylös, niin kaikki saa nähdä. Ja sitten vielä viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, niin Erkka Saario, Ilmattaren hankekehitysjohtaja. Ja tervetuloa myöskin Kauhavan kaupungin valtuutetut ja hallituksenkin jäsenet. Nyt on hyvä tilaisuus keskustella täällä, kun täällä on tosiaan meitä aiheen ympärillä työskenteleviä ja sitten on myöskin luottamusväkeä, että mielipiteitä saa sitten antaa suuntaan ja toiseen. Mutta kun olette kahvit juonut, niin toivotaan, että jossakin vaiheessa iltaa kirjoittaa sitten siellä kiertävään osallistujalistaan kaikki nimet, että saadaan tietää, kuinka paljon täällä väkeä on ollut. Ja sellainen määräys on tullut, jota 9 sammuu sitten valo ja ovet lapsattaa lukkoon. Että tämmöinen sopimus on koulun kanssa tehty, mutta siihen asti niin sali on vapaa ja olkaa hyvä ja tulkaa meidän puheille ja tutustukaa näihin karttoihin ja me vastaillaan kysymyksiin. Kiitoksia. Mä voisin kysyä, että miten tämä prosessi nyt sitten niin etenee tästä eteenpäin ja minkälaisella aikataululla, mikä suunnitelma siinä on ylipäätään tämän kaavan kanssa? No, mä sen verran nyt annan periksi tälle, että tämä ei mene tähän, kun oli puhetta, että on avoimet ovet, että pidetään siitä kiinni, että täällä nyt keskustellaan sitten sillä tavalla, että me ei pidetä puolin ja toisin puheita, joita muut kuuntelee samanaikaisesti, mutta no musta tämä palvelee varmaan kaikkia. Joo, mä vastaan sun kysymykseen sillä tavalla, että mä oon tänne monistanut kaupungin puolesta tällaisen prosessikuvauksen. Ottakaa tämä ja tutustukaa ja mä selitän sitä sitten tarkemmin tätä asiaa sille, jolle se ei tästä valkene, mutta täällä on selostettu tähän asti mennyt ja sitten mitä tulevaisuudessa tuleman pitää, jos kaikki menee niin kuin on ajateltu. Eli siitä saa osviittaa. Tulkaa vaan rohkeasti tänne katselemaan. Luulen, että heitä muita
ihan ymmärrä tätä, että halutaan kahdenkeskisiä keskusteluja, koska näitä ihmisiä tässä varmaan. Tarkoitus on se, että kaikki saa, täällä on paljon sellaista väkeä, jotka meillä jo etukäteen, että ei pääse jollakin ajalla tänne. Joo. Tai sitten, että haluaa tulla keskustelemaan vähän tarkemmin, niin kaikille vastataan kyllä kysymyksiin. Mutta mä nyt, jos sä haluat, niin mä voin sulle selvästi tämän. Selvä, kiitos. Oli ihan sama, vaikka lähtis kotiin. Niinkö? Eikö vähän niin kuin voisi kertoa tästä taustasta, että ei se tiedä, mitä tässä on hanke, mitä Mutta kysyä sulta ensimmäiseksi, Olen käynyt aina. Joo, siitä oli se ei ole mitään tarkoitus. Saisiko ehdottaa, vaikka puheita ei saisi pitää, mutta mä haluaisin ehdottaa työjärjestykseen pienen muutoksen pitämättä pitkää puhetta, mutta kyllä musta olisi hirveän kiva kuulla, että mikä on kaupungin osuus, miten tämä on edennyt tähän vaiheeseen. Ja mä luulen, että läsnäolijoille kiinnostaa myöskin se asia. Niin voisiko kaupungin edustaja tai sitten Ilmattaren edustaja kertoa, miten tämä prosessi on edennyt ja missä ollaan nyt ja mikä on kaupungin osuus ja mitä on tehnyt konsulttitoimisto, olen ymmärtänyt tässä. Olkaas hiljaa hetki. Mä luulen, täällä on ehdotus nyt. Että läsnäolijoita kuitenkin kiinnostaa se, että mitä on tehty ja kuka on tehnyt ja miten on tehty. Niin ilman, että nyt pidetään luentoa, niin siitäkin voidaan varmaan keskustella. Että voihan se olla keskustelutuloisuus, vaikka ei niin kuin luennointiin. Joo. Jos pidetään siitä kiinni, että tämä jatkuu sitten tämä tilaisuus sen jälkeen tämmöisenä, mitä me ollaan suunniteltu tämä keskustelu vapaampana täällä, niin sitten voidaan tähän suostua. Mutta se ei saa nyt lipsahtaa sitten siihen, että tämä menee molemminpuoliseksi puheiden pitämiseksi, se ei palvele tarkoitusta kummalle. Varmaan niin ihmisillä on kysymyksiä ja varmaan kaikki haluaa osallistua siihen keskusteluun, niin mä en niin tämmöistä pienryhmätyöskentelyä nyt hahmota, että mikä toiselta puolen jokaisella on mahdollisuus nyt tulla keskustelemaan meidän kanssa, että tämä ei suinkaan estä millään tavalla siitä. Päinvastoin mä sanoisin, että kahden kesken tulla keskustelemaan meidän kanssa niin on parempi. Mutta voin kertoa aluksi sen verran, että saanko mä sanoa vielä vasta-argumentin? Mun mielestä on ihan hyvä kuulla, että kaikki kuulee ne vastaukset kerralla, eikä kaikki käy kysymässä yksitellen kysymässä niitä samoja asioita. Toisaalta teillä on paljon enemmän tietoa tästä hankkeesta, niin eihän me osata edes kysyä kaikkea. Te voisitte vähän selittää ensin, että päästäisiin alkuun. Tämä on kyllä tällaiseksi haulamisesta. Seuraavaan, kun lähdetään kotiin. no jos pidetään aluksi, tehdään kompromissi, pidetään aluksi semmoinen osuus tässä. Mutta koko iltaa ei jatketa sitä puheiden pitämistä puolin ja toisin, koska on paljon sellaisiakin väkeä täällä joukossa, jotka haluaa varmaan tulla kahden kesken juttelemaan, eikä halua nousta yleisön edessä seisomaan. Ne voi varmaan olla yhteydessä myös erikseen. Ja täällä tilaisuudessa, koska tämä on järjestetty sitä varten. Mutta jos sopii sillä tavalla, niin mä voisin kaupungin edustajana nyt sitten aloittaa lyhyesti, kun tätä kerran välttämättä halutaan, niin käydään läpi tätä kaavan historiaa, jos huomioon se laittaa sinne taululle sen. Miten on edetty tässä. Eli alkuosuus pidetään tällä tavalla, mutta sitten palataan siihen järjestykseen. On myöskin mahdollisuus sellaisilla tulla keskustelemaan, joka ei halua yleisön edessä esittää kysymyksiä tänä iltana. No, tosin niin kuin sanottu, niin tämä kaavahankehan käynnistyi jo 2014 aikana. Ja tämä lähti liikkeelle siitä, kun kaupunginhallitukseen tuli anomus. Oikeastaan historia oli sellainen, että samanaikaisesti tuli suunnittelutarveratkaisuhakemus Tuuliveikoilta ja sitten Ilmattareelta tämmöinen kaavoitushakemus. Ja
niitä sitten tutkittiin siellä kunnan toimistossa ja todettiin, että ne yhteisvaikutuksiltaan olisivat olleet enemmän kuin se 9 voimala, joka vaatisi maakuntakaavamerkinnän ja vaatisi sitten taas hyvä-luvituksen ja niin edelleen. Jolloin sitten kehotettiin näitä hanketoimijoita kaupungin puolesta hakeutumaan yhteistyöhön ja ilmaistiin, että se voi olla se 9 maksimissaan, minkä viranomaiset hyväksyy ilman maakuntakaavamerkintää. Ja niin ollen sitten nämä lähtivät yhteistyöhön ja sitten ne aloitteet muutettiin sillä tavalla, että kaupunginhallitukselle esitettiin sitten kaavoituksen käynnistämistä yhteensä 9 voimalalle. Ja alun perin oli mukana myöskin tämä Eteläisin, joka sinne on jo rakennettu, joka tuli aikoinaan suoralla rakennusluvalla ilman kaavoitusta. Ja nyt sitten erinäisten vaiheiden jälkeen tässä on tehty sitten paljon selvitystyötä ja on sitten tullut esteitä. Siellä on ollut muun muassa lomarakennuksia liian lähellä ja muuta vaikeutta, että ei ole voitu toteuttaa sitä sen alkuperäisen suunnitelman mukaisesti, jolloin on päädytty tähän, että ne siirretään tuonne, nuo 8 kappaletta siirretään tänne Purmon yhteismetsän alueelle kaikki, ja siellä niillä on sitten niin kuin näin prosessissa ja juridisestikin mahdollisuus tulla kaavoitetuksi ilman sitä maakuntakaavamerkintää. No, nyt ollaan sitten niin kuin sanottu, niin tämä on venynyt sen takia, että näitä suunnitelmia on jouduttu matkan varrella muuttamaan. Ja sen takia sitten myöskin selvityksiä on jouduttu moneen kertaan sitten tekemään uusiksi ja täydentämään. Niin lopuksi on päästy tähän tilanteeseen, jolloin kaavassa on nämä 8 tuolla Purmon yhteismetsän alueella, mutta vaikutusten arvioinnissa on mukana myöskin tämä Eteläisin, joka on jo myönnetty rakennusluvan. Eli nyt on sitten päästy ensimmäistä kertaa, mulle on valtavasti tullut meille kuntaan näitä yhteydenottoja tästä hankkeesta, niin ensimmäistä kertaa on päästy siihen tilanteeseen, että pystytään niin kuin kaavaluonnoksena esittämään niitä voimaloiden paikkoja. Että tähän asti ei ole ollut sellaista mahdollisuutta, kun koko ajan on tilanne elänyt ja se on ollut vaikea tilanne, että ei ole pystynyt oikein vastaamaan varmuudella kellekään, että se voi muuttua vielä, kun siitä on kyse. Ja niin kuin sanottu, niin hanketoimijoiden kanssa kaupungilla on semmoinen rooli, että kaupunki on solminut sopimuksen, kaavoitussopimuksen, ja tämä kaupungin rooli siinä on tietenkin tämän kaavan prosessin läpivienti, ja hanketoimijoiden rooli on esittää tavoitteet sille kaavalle ja myöskin sitten kustannukset hoitaa. Että tästä on sovittu kaavoitussopimuksessa. Mitähän mä nyt vielä tästä kertoisin, että nyt ollaan kaavaluonnosvaiheessa. Niin tämän jälkeen, tämän kaavaluonnosvaiheen jälkeen me vastaanotetaan sitten sekä kirjallista palautetta että myöskin suullista, mutta mieluummin aina kirjallista palautetta, koska suullista tulee niin paljon, että sitä ei kukaan pysty dokumentoimaan mihinkään. Ja sen jälkeen, kun nämä on saatu nämä palautteet ja myöskin sitten viranomaisneuvottelu järjestetään, sinne tulee ELY-keskus mukaan, Etelä-Pohjanmaan liitto tavallisesti, ja sellaisia viranomaisia, joiden toimialaa tämä saattaa koskea. Tavallisesti ELY-keskus sitten tämän viranomaisneuvottelun kutsuu koolle ja esittää, että keitä viranomaisia he näkee siihen niin kuin tarpeelliseksi kutsuun. Ja kun viranomaisneuvottelu on sitten pidetty, niin sen jälkeen periaatteessa ollaan siinä tilanteessa, että voidaan ruveta laatimaan sitä kaavaehdotusta uudelleen. Kaavaehdotus on semmoinen vaihe, joka tarkoittaa, että sen kanssa sitten ajateltaisiin mennä hyväksymiskäsitteelle. Ja se kaavaehdotus tulee nähtäville julkisesti 30 päiväksi, ihan niin kuin tämä kaavaluonnoskin. Mutta siihen ei päästä siihen kaavaehdotusvaiheeseen vielä, kun se menee pitkälle syksyyn aikaisintaan, vaikka kaikki menisi niin sanotusti helpostikin, mutta jos esteitä tulee, niin se voi lykkääntyä pidemmällekin.
Ja tämä kaavaehdotus tulee sitten valtuuston käsiteltäväksi. Valtuusto tekee hyväksymispäätöksen. Meillä menee oikeasti sillä tavalla, että kaavat kiertää ensin teknisen lautakunnan. Tekninen lautakunta antaa suosituksen tai ei. Se menee kaupunginhallitukseen. Kaupunginhallitus ottaa siihen kantaa, antaa suosituksen tai ei. Ja kaupunginhallitus esittää sitten valtuustolle hyväksyttäväksi kaavaa. Saanko mä kysyä? Saat. Saako siitä kaavaehdotuksesta vielä sitten lausua niin kuin asianosaiset jotakin? Saa. Se 30 päivän nähtävillä oloaika kaavaehdotuksessa tarkoittaa justiin sitä, että sinä aikana voi tehdä sitten kaavaehdotuksesta voi tehdä muistutuksia. Ja kaikki, jotka on kaavassa osallisia, eli käytännössä kaikki alueen asujaimet ja yrittäjät ja näin poispäin, niin tällä kaavalla on laaja osallisjoukko, niin voivat tehdä halutessaan muistutuksia. Ja sitä varten se juuri järjestetään. No sen kaavaehdotusvaiheen jälkeen sitten kootaan taas tiedot, mitä on tullut. Sitten arvioidaan, että onko niissä sellaisia asioita, jotka vaikuttaa kaavan sisältöön. Jos niissä on sellaisia asioita, joiden tulee vaikuttaa kaavan sisältöön, niin silloin kaavaa muutetaan. Jos niissä ei ole sellaisia, arvioidaan, että ne perusteet ei ole riittävät, niin silloin sitä kaavaehdotusta voidaan viedä sellaisenaan eteenpäin hyväksymiskäsittelyyn. Mutta niin kuin sanoin, mä painotan, että lopullisen päätöksen tekee aina sitten valtuusto näissä asioissa. Et me viranomaiset käsitellään kaavaa sillä tavalla, että me katsotaan, että siinä niin kuin tietyt laillisuusperusteet täyttyy. Ja silloin ne laillisuusperusteet täyttyy, niin silloin on näin, että jos kaavasta valittaa, niin sen valituksenkin täytyy olla laillisuusperusteeseen nojaava valitus. Että semmoinen niin kuin, että varmaan monia askarruttaa se kysymys, että kuinka paljon niin kuin on painoa sillä, että tällaisessa prosessissa, että kun asukkaat on eri mieltä, niin tässä on kuitenkin semmoinen aika kylmä juridiikka tässä hommassa sikäli tässä prosessissa, että viranomaiskäsittelyssä ne menee niin, ja myöskin hallinto-oikeudessa, että pitää löytyä riittävän painava juridinen syy, joka osoittaa, että siellä on joku tämmöinen laittomuus tai muu. Sulla oli joku kysymys vielä. Oikeastaan tästä, että jos sitä kaavaehdotusta sitten muutetaan näiden palautteiden johdosta, niin mitä tapahtuu siinä kohtaa? Tuleeko se uudestaan sitten ikään kuin nähtäväksi sen jälkeen? Kaavaehdotus tulee uudestaan nähtäville siinä tapauksessa, jos nämä perustelut, joita on esitetty, niin jos ne on riittävän, niin kuin sanotaan, että niillä on vaikutusta siihen kaavaehdotuksen sisältöön muilta osin kuin vain pelkästään hyvin vähäisessä määrin ja pelkästään yksityistä etua koskevassa asiassa. Että tämmöinen kaavaehdotus esimerkiksi, jos sanotaan joku rantakaava, että siellä pikkuisen lisätään jonkun isännän rakennusoikeuden määrää, niin se on tämmöinen hyvin vähäinen ja yksityiseen etuun ainoastaan vaikuttava asia, niin siinä tapauksessa kaavaehdotusta ei tarvitse laittaa uudelleen nähtäville, mutta jos siellä tulee painavampia asioita, niin silloin se aiheuttaa kaavaehdotuksen uudelleen nähtäville panon aina. Kuka sen arvioi sitten, että onko asia painava vai vähemmän painava? Kaavoittaja arvioi. Itse ja ei pelkästään itse yksin, vaan yhteistyössä tehdään viranomaisten ELY-keskuksen ja etenkin ELY-keskuksen, joka toimii kaavoitusta valvovana viranomaisena. Että ei kaupunki sillä tavalla kaavoja käsittele, että se ei ole ELY-keskuksen ja muiden viranomaisten kanssa tekemisissä, vaan koko prosessin ajan järjestetään niitä neuvotteluita ja kaikki luonnosvaiheet, osallistumisen arviointisuunnitelmat, jopa kaavaehdotus lähetetään aina sinne lausunnolle. Ja sitten siitä keskustellaan ELY-keskuksen kanssa, että minkälaista palautetta siitä on tullut. Eli kaikki menee kyllä sillä lailla kontrollin läpi kaupunginkin toimintaa. Onko ne julkisia ne keskustelupöytäkirjat ja muut siinä kohtaa? Ne keskustelupöytäkirjat ei ole julkisia, mutta niiden tulokset voidaan kyllä kertoa. Ja siellä on perustelut sitten? Perustelut ilman muuta kerrotaan, että jos kaava esimerkiksi tulee uudestaan kaavaehdotusta nähtäville, niin perustelut kerrotaan kyllä. Että periaatteessa niin kuin kaavaprosessissa kaikki muu on julkista, paitsi se mikä liittyy liikesalaisuuteen. Saattaa olla esimerkiksi jotain tällaisia yrittäjien sisäisiä rahoituskuvioita,
Tai sitten voi olla jotakin sellaista luontoselvityksiin liittyvää erityistietoa, että kerrotaan uhanalaisten eläinten pesintäpaikkoja tai muuta. Niin tällaisia tiettyjä osioita on, joita ei voida julkisesti julkaista, mutta niidenkin osalta kyllä sitten annetaan tietoa, että jota asianosalta se koskee, niin saa tulla käymään kaavoitustoimistossa ja katsotaan sitten hänen omistamiensa maiden osalta se, että kukaan ei voi niin kuin toisen omistamien tulla, vaan katsotaan hänen kannaltaan se asia. Jos ei tästä nyt ole enempää kysyttävää, niin mä voisin oikeastaan antaa vielä Tuomolle puheenvuoron tässä, että jos Tuomo sulla on jotakin lisättävää tai tarkennettavaa näihin, niin ole hyvä. Tuomo Järvinen, CG-suunnittelijatekniikkaa Oulusta, joka on tässä kaavaa laativana konsulttina kaavalaatijana. Eli meillä on koottu tämä kaava-aineisto, mikä on nyt luonnoksena nähtävillä. Ja aineisto on kunnassa nähtävillä paperiversiona. Ja myös kunnan sivuilta sen voi ladata sitten sähköisesti PDF-muodossa kaiken tämän aineiston. Ja aineisto koostuu varsinaisesta kaavakartasta, joka on se juridinen, tai josta tulee se juridinen asiakirja, kaava-asiakirja. Ja kaavakarttaan liittyy aina selostus, mikä on se paksuin osa tästä aineistosta, missä on kattavasti pyritty kuvaamaan koko tämän kaavan laatimisen prosessia, selvittämään sitä kaavan sisältöä. Ja siinä myös sisältyy tämä kaavan vaikutusten arviointi. Ja mitä muita liitteitä on tässä vaiheessa tässä kaavan kirjoissa, niin tässä on tämän kaavaselostuksen sisällysluettelossa luettelo selostuksen liiteasiakirjoista. Siellä on yhteisenä on tuo aloitusvaiheen viranomaisneuvottelumuistio, ja silloin kun tämä kaava on tullut vireille ja käynnistetty, niin silloin on pidetty viranomaisten kanssa virallinen muistio tai kokous ja siitä on laadittu muistio. Sen voi jokainen käydä tuolta lukemassa. Sitten meillä on ollut osallistumis- ja arviointisuunnitelma nähtävillä jo aikaisemmin vireilletulon yhteydessä. Ja se, mikä haluan nyt tässä yhteydessä sanoa, niin tämä osallistumis- ja arviointisuunnitelma on päivitetty ja laitettu tämä päivitetty versio tässä yhteydessä kanssa muun aineiston kanssa nähtäville. Aikoinaan tästä ensimmäisestä osallistumis- ja arviointisuunnitelmasta tuli aika paljon palautetta ja siitä on tehty oikein tällainen yhteenveto, mikä on liitteenä 3. Ja muistan, että tämä palaute, mikä siinä yhteydessä saatiin, niin se sinänsä kohdistunut tähän osallistumis- ja arviointisuunnitelmaan, kukaan ei esittänyt viranomaisille neuvottelun käynnistämisen riittävyydestä, vaan siinä vaiheessa niin kannanotoissa oli aikamoinen niin vastustus tätä hanketta kohtaan ylipäätään. Ja Lasse on nyt päivitetty ja täällä on nyt pyritty kuvaamaan niin selkeästi se, mistä tuossa äsken oli kyse, että mitä selvityksiä on tehty ja mitä tullaan tekemään ja mitä vaatimuksia tämän kaavan tulee täyttää. Ja maankäyttö- ja rakennus tai nämä yleiskaavan sisältövaatimukset. Kaavan laatiminen on tässä vaiheessa se on perustunut paljon siihen, että tässä on toimijat on jo ennen tätä kaavan vireilletulua teettäneet ympäristöselvityksiä tällä alueella. Luonnollisesti kun halutaan tietysti selvittää, että onko hanke hyvä ja kannattaa sitä lähteä viemään. Ja tässä kaavassa on hyödynnetty tätä ympäristöselvitystä, mikä on tehty aikaisemmin. Ja se on hyvin kattavasti pyritty poimimaan sieltä ne ydinkohdat ja referoimaan tähän kaavaselostukseen. Sen lisäksi sitten tämän kaavaprosessin aikana on tehty arkeologinen inventointi, mikä tuli muistaakseni tuossa viranomaisneuvottelussa todettu
todettiin se tarve ja se teetettiin Keski-Pohjanmaan arkeologipalveluna. Sitten todettiin, että luontoselvityksiä tulee täydentää ja meidän toimesta, meidän biologien toimesta on tehty tällä alueella luontotyyppiselvitys. Sitten meillä oli tässä layoutissa tuli niitä muutoksia, missä me 2 voimalaa siirrettiin sinne pohjoiseen, niin silloin siitä seurasi se, että ne melujen mallinnukset, mitä oli tehty aikaisemmin, niin on vanhentu ja sen takia ne on päivitetty nyt ja tämä kaavaluonnoksen mukaisen layoutin mukaiset mallinnukset on tässä kaava-asiakirjojen liitteenä. Sitten näitä radiohäiriöselvityksiä on Digitalta pyydetty lausuntoja ja se on tuossa asiakirjojen liitteenä. Sitten näitä maisema-asioita liitteenä mainitaan havainnekuvat ja tässä tapauksessa nämä havainnekuvat on internetissä tämmöisiä hyvin luonnollisia kuvia, joita pystyy panoroimaan, jos on myös tämä liike mukana. Et sieltä olen sitten kaapannut tänne kaavaselostukseen muutamia kuvia, niistähän on sinänsä vaikea kiinnittää nähdä, mutta tämä linkki suoraan sinne internetissä oleviin havainnekuviin on tuossa selostuksessa WWF:ssä, että siitä suoraan linkkaamalla pääsee sinne sivuille. Kysyä, kun Ylikosken havainnekuvat on noussut tykkänään, että minkähän takia sitä ei ole julkaistu, onko se niin ilman näköistä, että... Eikö se koko kylä ole unohtunut siellä? Joo, tästä tuli tuolla mukoo siellä, että siellä ei sijaitse asutuskaan. Joo. Käsittämätöntä. Joo. Nämä rakennukset on kyllä tiedossa ja ne kaikissa kuvissa näkyy, että ainoastaan tämä Ylikosken kylä se on mainittu osallistumisen arviointisuunnitelmassa, mutta se niin kaavaselostuksesta sitä ei ole mainittu erikseen ja tämä täydennetään selostusta tämän palautteen pohjalta. Ja sitten noista havainnekuviin liittyen, niin on totta, että sieltä ei ollut tehty niitä ja nyt mahdollisesti tässä joutusvaiheessa lisätään tuota aineistoa sen suhteen ja sehän on tehty tämä näkyvyysmallinnus, eli meillä täällä jossakin pöydällä on se kartta, missä on mallinnettu nämä voimalat sillä tavalla, että siinä kartasta näkee värikoodeen, että kuinka monta voimalaa millekin alueelle näkyy. Että sen pohjalta pystyy jo arvioimaan sitten Ylikosken kylän kohdalta, että kuinka monta voimalaa sitten todennäköisesti näkyy. Sitten tehdään vielä lisähavainnekuvia, niin se olisi sitten vaiheessa täydennetty. Onko näitä yksittäisiä voimaloita kiinnitetty niiden sijaintia tuolla kaavassa siihen, että missä kohtaa, ja onko se kiinnitetty melun mallinnuksessa siihen kohtaan, missä se minkäkin kokoinen voimala on, vai onko ne kaikki sen 150 metriä napakorkeudelta ja roottorien halkaisesta 40 metriä? Ja teho jotakin sitten, mitä lienee? Kaava ei määrää voimalamallia. Kaavassa on määritelty maksimikorkeus ja se on annettu korkeutena meren pinnasta johtuen noista lentokorkeusrajoituksista. Tässä kaavassa on annettu se maksimikorkeus meren pinnasta. Se on se, mitä kaavassa on niiden korkeudesta. Sitten niiden sijainnista, niin tässä niin kuin kaikissa muissakin tulivoiman yleiskaavoissa on määritelty tällaiset TV-alueet, jotka antaa pikkusen pelivaraa sen voimalan sijoittamiselle sen TV-alueen puutteessa. Ja voimalan tulee kokonaisuudessaan näiden lavat mukaan lukien niin sijoittua tämän TV-alueen sisäpuolelle. Ja sinne jätetään tämmöinen pieni pelivara sen takia, että sitten siinä rakennusvaiheessa niin voi olla, että sitten kun lähdetään tekemään niitä perustamistutkimuksia, että siellä todetaan paikan päällä, että se on hyvä siirtää jonkun kallion päältä viereen tai peitteköstä pois, että semmoinen pieni pelivara jätetään, mutta ne kaavakartalle on merkitty ohjeellisesti nämä voimalapaikat ja nämä ohjeelliset paikat, ne on tismalleen samat kuin mitä on näissä mallinnuksissa käytetty. Mikä näissä voimaloissa on se maksimikorkeus? Eli tässä kaavassa mallinnusraportissa näkee, ja oliko täällä selostukseenkin kirjattu, että mitä korkeutta on käytetty näissä mallinnuksissa.
mutta kaava ei rajoita sitä muuten kuin sen maksimikorkeuden. Ja sitten siellä on sellainen määräys, kartta. Mä voin sillä aikaa sanoa, että toi Vestas V126 voimala tornin korkeus, mitä oli käytetty, niin oli 137 metriä. Ja jos sitä nyt vertaa johonkin muuhun, niin näsinneula on 134,5 metriä. Se on vähän korkeampi kuin näsinneula. Ja sitten tämä roottorihalkaisija oli 126 metriä. Eli se roottorin pyyhkäisyn pinta-ala on noin 1,8 kertaa täyskokoisen jalkapallokentän pinta-ala. Liki 2 kertaa jalkapallokentän kokoinen. Ja näitä tulisi 8 kappaletta kiinteistön K1 ympärille noin 2 kilometrin sisään. Niin onko teistä perusteltu olla huolissaan, jos asuu siinä? No, siis tässä on selvitetty tätä melua, mitä ne aiheuttaa, ja sitten tätä, miten ne maisemaan vaikuttaa, niin sitä on pyritty arvioimaan, mutta nämä maisemavaikutukset, se on vaikea aihe sinänsä, että me voidaan selvittää, että minne alueelle ne näkyy ja miten paljon ne näkyy, mutta missä määrin se niin koetaan haittana siinä maisemassa, ja se on myös sellainen subjektiivinen asia, että siihen vaikuttaa se suhtautuminen tähän tuulivoimaan. Vaikuttaa siihen moni muukin näkyy asenne, että onhan siinä niin ihan konkreettiset vaikutukset sillä voimalla, jos mitä 8 siinä kiinteistön ympärillä. Niin ei se ole enää asenneasia, vaan se on kyllä ihan niin kuin jotain muuta konkreettistakin. Tämä on sellainen asia, mistä nyt sitten on hyvä, että meillä on tässä kaavaprosessissa näitä kuulemisvaiheita. Meillä on tämä luonnosvaihe, siinä otetaan palautetta ja toimitetaan kunnalle ja huomioidaan sitten. Kyllä siinä tulee mieleen, että mikä on se naapuruussuhdella 17 pykälän mukainen kohtuuton ja jatkuva rasitus. Jos puhutaan, että tuuliruusu sanoi, että tuulen suunta vallitseva juuri niin kuin sillä päin ollaan tuulen alapuolella, niin pikkasen, niin kuin, että onko oikeasti mietitty? No, tuohon tuulen suuntaan muuten niin voisin tässä yhteydessä sanoa, että nämä mallinnuksethan on tehty, siinä olemassa ympäristöministeriön ohjeet, millä me tehdään. Ja nämä melualueet, mitä sen mallinnuksen pohjalta on laskettu, niin niissähän oletetaan, että se tuuli on aina tavallaan myötään. Eli se, että jos nyt tuulee lounaasta, niin siitä ei seuraa se, että tämä melualueet enää leviäisi tuosta kuin mitä tässä meidän kartoissa on. Melumallinnukset kuinka luotettavia? No, meidän kokemuksen mukaan FCG:llä meillä on, eli nämä on numeroilla tehty nämä mallinnukset, ja meillä on käytössä mikro-ohjelmisto, ja ei niissä käytännössä vissiin merkittäviä eroja. Että kyllä meidän meluasiantuntijat on sanoneet, että pitää hyvin paikkansa. Onko nämä muissa hankkeissa onnistunut kuinka hyvin nämä melumallinnukset? Onko niissä ollut epäselvyyksiä? No, toi on vähän liian vaikea kysymys. Onhan näitä esimerkkejä Pori ja Aahe, missä on valtavat ongelmat. Eikö Sundomissa käynyt vähän ohrasesti kaupungille, että kaupunki kaavoitti tontteja sinne ja sitten tuli voimala ja todettiin jälkeenpäin, että ei voi rakentaa, koska meluongelma on niin, että raja-arvot ylittyy. Että missä kohtaa se sitten meni pieleen? Mutta jos palaan tähän, eli meillä kaavassa on tämmöinen määräys, rakennuslupa voidaan myöntää suoraan yleiskaavan perusteella voimalan tilille, joka on kaavoitusprosessin aikana tarkastelussa ollut voimalavaihtoehto tai vaikutuksiltaan kyseistä tyyppiä vastaava tai vaikutukseltaan vähäisempi sekä tuulivoimalapuiston kokonaisuudelle, jonka tuulivoimaloiden yhteisvaikutukset melun ja välkkeen sekä muiden vaikutusten osalta eivät ylitä kaavaratkaisun perusteena olevien vaikutusten ja selvitysten raja-arvoja. Tämä tarkoittaa sitä, että kun meillä kaava-asiakirjoissa on liitteenä nämä mallinnukset, mitä on tehty, niin sitten siinä rakennuslupavaiheessa
niin siellä saattaa olla, että siinä haetaan rakennuslupaa toisenlaiselle voimalalle, mutta silloin sitä tämän kaavamääräyksen johdosta verrataan siihen mallinnukseen, mitä on tehty tässä vaiheessa. Ja jos on epäiltävissä, että vaikutukset on niin suuremmat, niin silloin joudutaan tekemään uudet mallinnukset, jotta voidaan varmistua siitä, että nämä raja-arvot ei liity sitten näissä lähemmässä kohteissa. Lähinnä melusta puhetta, niin tämä nykyinen mylly, mikä tuolla on, se piti olla nykyaikainen ja äänetön ja ääni kuuluu. Vaikka mallinnukset oli niin, että se ääni jää kummasti siihen pikkasen meidän kylän viereen, että ääni kuuluu. Eli silloin mallinnukset ei ole pitänyt paikkaansa. Se kummasti kiertää Savonkylän se melumalli. No, toivottavasti ei lähdetä nyt tähän meluasiaan. Katsotaan lähteä, kun ongelmia on. Joo, mutta nämähän täällä esiin nämä asiat, että nämä melumallinnukset ei pidä paikkaansa. Mä en ole meluasiantuntija, mutta mä voin sanoa, että meidän meluasiantuntija on sanonut, että kyllähän se siis saattaa vaikka 2 kilometrin päästä kuulla ihminen sen äänen, jos on tarkka kuulla ja muuten. Mutta meillä on tämä annettu tämä desibeliarvo, niin se on mitattavissa ja sille on annettu, että tämä on se mikä se saa olla. Mutta kyllähän se saattaa sitten kuulla sen kauempana sitten ekapana. Että ei se tarkoita sitä, että se ei saisi yhtään kuulla. Mutta tämä meluasia on semmoinen, että mä en niin kaavoittajana pysty kovin syvällisesti tästä keskustelemaan, että me pelataan sillä ympäristöministeriön ohjeiden mukaisesti, että tämmöiset mallinnukset tehdään ja tämmöiset raja-arvot annetaan ja katsotaan niitä mallinnuksia ja rakennusten sijaintia suhteessa niihin melualueisiin. Sehän on se ongelma, että se mallinnus ei toimi likikään kaikissa sääolosuhteissa. Esimerkiksi Porkkolan alueella niin se työmaapäällikkö itse sanoi, että hänkin on huomannut, että tietyllä säällä tietyssä paikassa tuulen suunnalla, niin silloin se kuuluu. En ole perehtynyt noihin mallinnuksiin, mutta onko ne tehty sillä lailla, että ne on tehty erilaisissa olosuhteissa, esimerkiksi puolen vuoden aikana, kun säät vaihtelevat. Se lienee se suurin ongelma tässä mallinnuksen tavallaan paikkansa pitävyydessä. Ja mallinnukseen jotkut tiedot otettu valmistajana kautta. Ja millä ne mallinnukset tehdään? Onko se joku laskukaava, minkä mukaan ne tehdään? Kyllä mallinnukset tehdään ihan niin kuin Tuomo sanoi, sen ympäristöministeriön ohjeen mukaan. Sieltä valmistajalta saadaan sinne takuvarot ja sen laskentametodin mukaisesti viedään se laskentamäki. Millä valmistaja on saanut ne arvot? Onko ne laskennallisia vai rakentaako ne ensin tornin pystyyn ja sitten tämä pitää lämmittää? Käytännössä ne mitataan siitä. Toki ne lasketaan myöskin, mutta turbiinin tyyppitestauksessa turbiinin melupäästö mitataan ja raportoidaan sitä käyttää. Minkälaisissa sääolosuhteissa te mittaus suoritetaan? Siinä on oma standardissa siinä. Päteekö se sitten pahimmissa tuuliolosuhteissa myös? Se pätee siinä määrin, kun on mahdollista. Eli niin kuin esimerkiksi VTT on lausunut, niin se kyseinen standardien tapa, millä nyt tällä hetkellä toimitaan, se on paras saatavilla oleva. Joo, vielä näistä mallinnuksista ja havainnokuvista, niin pari vuotta tätä sirkusta seuranneena, niin monesti värikkäästi keskustelua asiasta, kelle kuuluu se todistelemisen velvollisuus näiden oikeellisuudesta. Ja se tosiaankaan ei kuulu kunnan viranhaltijoille eikä se kuulu kunnan päättäville elimille. Se on niin jännä, että kaikki pääsee nojaamaan näihin dokumentteihin, vaikkakin hyvin
tiedetään, että ne ei välttämättä ole aina kaikissa olosuhteissa oikein, ja vaikka hyvin nähdään, kuka on ensinnäkin tehnyt ne havainkuvat esimerkiksi, niin niihin voidaan uskoa, että nämä myllyt tulee tämän verran näkymään, vaikka hyvin tiedetään, että siinä voi olla tiettyä manipulointia, tiettyä suuntaan ja niin edelleen. Ei se kuuluu meidän tehtäväksi jostain syystä kyseenalaistaa näiden oikeellisuuksia. Tähän prosessiin vielä vähän laajemminkin, että kun tämä ei alkuunkaan sovi kunnalliseen demokratiaan eikä luottamushenkilöiden toimikuvaan näin isosta asiasta päättäminen. Tämä on iso asia, että Kauhavan hallitus on joskus erittäin hatarin perustein näyttänyt vihreää valoa tälle kaavaprosessuurin käynnistymiselle. Ja ihminen toimii vaan niin, ja mäkin olen ollut tuolla valtuustossa jonkun aikaa, ja mä tiedän, että siinäkin kokouksessa on ollut paljon muita tärkeimpiäkin asioita, päiväkohtaisia, kouluja ja muita asioita. Työnnetään se eteenpäin se asia. No, tehkööt nyt sen kaavan siihen, katsotaan sitten ja päätetään sitten siitä tilanteesta, kun se on niin kuin deadline lähestyy ja on pakko. Siinä niin petetään ensinnäkin suunnattomasti niitä yrittäjiä. Herra Jumala, annetaan ikään kuin ymmärtää, että kaupunki on tätä mieltä, että pankaa myllyt pystyyn sinne Isolinnalle ja Salvoon. Sitten ruvetaankin pohtimaan, kun yrittäjät on tehnyt niihin huorauksia, että ei tämä ollutkaan ole läpi. Tällaiset asiat pitää niiden ihmisten ympärillä laittaa avulle, jotta näiden kanssa joutuu elämään. Nyt kun tämä menee valtuustokäsittelyyn, voi herranen aika. Ei tämä ole samanlainen asia kuin kyläkoulun lakkauttaminen. Tämä on aivan jotain muuta. Ei valtuusto voi osata päättää sellaisten ihmisten puolesta, jotka elää loppuelämänsä ja tulevaisuus on siinä pimeässä, tuottaa sähköä niiden päättäjien katuvaloihin ja vielä valvoa yleensä. Tämä on niin lähtökohtaisesti aivan täysin käsittämätön prosessuuri. Se vaan, tähän ei ole vaan muuta tapaa. Ja kunnan kaavoituspäällikkö tekee työtä käskettyä ja hiemattelua parhaansa mukaan tässä näiden asiakirjojen komentavana, mahdollisuuksien komentavana. Toi on hyvä toi, mitä Timo ottaa esiin, että kuka oikeasti kantaa sen vastuun näistä päätöksistä. Että onko riittävästi tietoa sen päätöksenteon perusteena oikeasti, koska se vaikuttaa ihmisten elämään seuraavat vuodet. Että onko riittävästi selvillä sitten, että kenen elämään se vaikuttaa ja miten se vaikuttaa. Ja onko nämä vastuut selvillä, että entä jos tapahtuu jotakin sen myllyn toiminnan aikana, niin kuka vastaa siitä, että jos joku loukkaantuu tai ympäristö pilaantuu. Et mun mielestä tämä selostus on puutteellinen tietyin osin esimerkiksi näiden vastuukysymysten osalta. Että kuka on vastuussa sitten ja kuka vastaa, onko toiminnanharjoittaja valmis sitoutumaan ja antamaan vakuudet esimerkiksi purku- ja ennallistamistilanteiden varalta tai vahingonvastuun varalta. Vai onko se maanomistaja vai onko se kunta, joka sillä kuntalaiset viime kädessä, jotka maksaa sitten? Jos oli kyllä nyt niin vaikeita kysymyksiä, että on vähän vaikeaa vastatakin, koska ei ole tällaiseen problematiikkaan oikeasti törmätty. Ei kun niitä ei täällä tietysti vielä ole. Ei ole vielä, se on yksi syy. Ja sitten toinen syy, että tämä tuulivoimahan on meille niin kuin tässä Kauhavan kaupungissakin sillä tavalla vielä aika uusi asia, että näitä on ruvennut vasta viime vuosina tulemaan, että ei meillä ole sellaista referenssiä täällä, että olisi kokemusta jostakin tuommoisista ongelmatilanteista, että varmaan niitä ratkaisuja sitten, jos semmoisia tilanteita pääsee syntymään, toki niitä yritetään tietenkin eliminoida niin kuin ennaltaehkäisevästi, mutta mikäli niitä pääsee syntymään, niin en mä näe mitään muuta keinoa muuta kuin, että sitten täytyy ruveta sitä selvittää sitä asiaa. Mutta mitä Timo tuohon Timon äskeiseen kommenttiin, niin kyllähän se totta on, että niin kuin isoja asioita on päätettävänä. Mutta tämä meidän kunnallinen demokratia toimii täällä Suomessa nyt vaan sitten tällä tavalla, että täällä on tietyt toimivallat tietyillä toimielimillä ja
Ja näissä prosesseissa, niin kun, jos ajatellaan, niin kun, että mitä kaavojen puitteissa voidaan tehdä, niin tuulivoimakaava on yksi kaava muiden joukossa. Ja lainsäätäjä asettaa kaavaprosessille kriteerit ja puitteet, joiden puitteissa on toimittava. Että ei ole vielä esitetty mitään semmoisia erityisempiä toimintatapoja, että nämä on semmoisia vakiintuneita kaavoituksessa käytettäviä nämä selvitysten tekemiset ja viranomaisneuvottelut. Ja viranomaisneuvottelut niin kuin käytännössä järjestetään myöskin sen takia, että esimerkiksi ELY-keskus arvioi selvitysten riittävyyttä. Ja tämä on ihan oikeasti ympäri Suomea, niin vaikka kaikki ei varmaan siitä tykkää, se on tullut selväksi, mutta ympäri Suomea on vakiintunut tapa kaikissa kunnissa hoitaa näitä asioita. Meillä ei niin kuin ole mitään sen erikoisempia työkaluja tällä Kauhavallakaan kuin mitä lainsäätäjä on laittanut tähän asiaan. Että kaikki nämä kysymykset, mitä tässä säkin toit esille, niin ne on ihan täysin ymmärrettävää, tämä huolestuminen ja kaikki tällaiset skenaariot, että jotakin voi sattuakin, mutta kuitenkin näiden asioiden ainoa mahdollinen käsittelytapa on viedä sitä tällaisena kaavaprosessina eteenpäin. Ja vaikka se ikävältä kuulostaakin, niin kyllä se, niin kuin Tuomokin tuossa totesi, niin me kaavoittajat ei olla joka alan asiantuntijoita, eikä myöskään kunnan luottamusmiehet voi olla joka alan asiantuntijoita, vaan sen takia edellytetään, että teetetään selvityksiä ammattilaisilla. Ja meidän ei ole oikeastaan mitään muuta kuin, että niihin on nojattava, koska meillä ei mitään muuta keinoa ole. En minä esimerkiksi voi ruveta kyseenalaistamaan melumallinnosta, ei mun tietämys riitä siihen ollenkaan, tai jotakin tällaista välkeaikaa. Näissä täytyy näissä puitteissa liikkua tämän prosessin ympärillä, ja jos nyt sitten on sillä lailla, että se ei niin kuin toteudu, niin silloinhan tullaan tämän kunnan ympäristövalvonnan kanssa tekemisiin, että silloin täytyy sieltä ruveta katselemaan, että löytyykö sieltä jotakin keinoja sitten puuttua esimerkiksi, että jos meluarvot ei toteutuisikaan sellaisina kuin ne on mallinnettu tai ne ylittää jotkut sallitut raja-arvot. Onko kunnassa keskusteltu esimerkiksi ympäristöluvan tarpeesta näille myllyille? Koska siellähän pystyy kunnan päättäjät asettamaan tietyt rajat ja myöskin toimenpidesuositukset ongelmatilanteissa. On keskusteltu ympäristöluvan tarpeesta ja meillä on nyt sellainen tilanne oikeastaan tämän tuulivoiman kanssa, että meillä on suunnittelutarveratkaisukin on vireillä tuolla Kantakauhavalla Oravankylässä Vuodensyrjävuorella ja siellä on yksi tämmöinen isohko mylly tulossa. Mutta siellä on semmoinen homma, että sinne on suunnittelu, ELYkin jo edellytti sitä ja tehtiin tällainen ympäristöluvan tarveharkinta, kun sitä suunnittelutarveratkaisua haettiin. Siellä oli 3 rakennusta alle 500 metrin päässä siitä myllystä, lähimmät 430 metrin päässä, jolloin meidän kunnan ympäristösihteeri teki päätöksen, että se on ympäristöluvitettava. Ja siitä ei ole nyt vielä sitten kuulunut, että aikooko tämä hakija sitten sen ympäristöluvittaa, mutta nyt sitten näissä tapauksissa, kun siellä oli näin lähellä tämä, niin se oli ihan selkeä juttu, että se voi ympäristöluvittaa, mutta tällaisista mennään sitten, täytyy muistaa myöskin, että kun puhutaan niin kuin kuntalaisten näkemyksestä, niin täytyy myöskin muistaa toinen puoli, että puhutaan myöskin yrittäjien oikeudesta yrittää, kunhan se tapahtuu laillisuuden puitteissa. Niin silloin voidaan ruveta sitäkin keskustelua käymään, että hakeeko tämä ympäristöluvitettava yrittäjä meidät hallinto-oikeuteen siitä, että me ollaan väärin perustein päätetty ympäristöluvittaa. Ja sen takia me joudutaan niin kuin tutkimaan sitä, että onko sille ympäristöluvittamiselle, niin kuin, voisiko se mennä läpi ja onko sille tarvetta, selkeää tarvetta. Nyt tällaisessa tapauksessa, kun nämä melumallinnukset saadaan tässä mallinnuksissa kerran pelaamaan, niin mä kyllä väittäisin näin, että jos me ruvetaan tällaista ympäristöluvittamaan, niin se ei tule menemään läpi. Se viimeistään jossakin hallinto-oikeudessa kaatuu se on. Mä en tiedä, mutta esimerkiksi ympäristönsuojelulakihan sanoo, että ympäristölupa on oltava, jos aiheutuu naapuruussuhdelain mukaista kohtuutta rasitusta. Ja kyllä tulee nyt mieleen, että jos
jonkun takapihalla sanotaan 2 kilometrin, alta 2 kilometrin säteellä on 8 tuulivoimalaa, niin edelleenkin kysyn, että missä menee raja, että mikä on kohtuuton ja jatkuva rasitus. Kuka sen päätöksen tekee, että ympäristölupaa ei tarvita? Se kuuluu se arviointi viime kädessä kunnan ympäristövalvontaviranomaiselle. Eli sieltä tulee se tarveharkinta. Mutta se, että lähteekö ympäristölupaviranomainen niin kuin tekemähän luvittamispäätöstä, niin viranomainenhan arvioi sitä asiaa siltä kannalta, että jos etukäteen näyttää lähes varmalta, että se ei tule toteutumaan se asia, niin se on silloin resurssienkin haaskaamista. Hän pohjaa se siis tähän dokumentaatioon, mitä nyt on tehty. Näihin melumallinnuksiin pohjataan, että sielläkin Kauhavan tapauksessa niin siellä on ihan selkeä juttu, että kun on vähän yli 400 metrin päästä niitä rakennuksia, niin silloin se todennäköisesti, mutta näistä on oltu kunnat ottelemassa hallinto-oikeudessa näistä asioista ja kyllä siinäkin helposti niin käy, että kunta sen häviää sen jutun, jolloin se naapuruussuhdelain 17 pykälä kohtuuton haitta, niin sen voi arvioida juridisesti kunnan ympäristövalvontaviranomainen. Ja aikamoisen vastuun ottaa kuntapäättäjät tästä sitten, että jos olisi fiksu ja kaukaa viisas, niin kyllä jotenkin ajattelisi, että haluaisin turvata myöskin kunnan edun ja kuntalaisten edun tässä asiassa ja haluaisin riittävät selvitykset ja myöskin ne vakuudet esimerkiksi tietyissä ongelmatilanteissa, joihin voidaan ympäristöluvassa ottaa kantaa, että nyt on selvästi auki esimerkiksi nämä vaaran vastuut. Tässähän ei ota mitään kantaa, siis jää vaaraan, sanotaan, että todennäköisesti ei aiheudu mitään, että jos olisin kuntapäättäjä, niin kyllä lukisin huolella erityisesti nämä kohdat, missä sanotaan, että ei tunnistettavissa olevia haittoja tai ei mitään mahdollisesti ei aiheuta jotakin. Ne tahtoo olla vähän niitä kohtia, missä voi sitten luistaa vastuusta siinä kohtaa, jos ja kun jotakin sattuu. Mä kysyisin sellaista, että aikooko kaupunki käyttää muuta ulkopuolista asiantuntemusta näihin tutkimuksiin, arvioimaan näitä tutkimuksia äsken? No, tämän kaavaprosessin aikana ei ole tullut kukaan osoittanut mitään semmoista riittävän painavaa syytä, miksi olisi käännettävä jonkun muidenkin asiantuntijoiden puoleen kuin mihinkä nyt on käännetty. Että, niin kuin Timo sanoi tuossa totesi, niin kyllä se vaan on meidän viranomaisten niin kuin lähdettävä siitä, että me uskotaan niitä selvitysten tekijöitä, jotka on kerran yleisesti ammattilaiseksi tunnettuja ja Suomessa käytetään valtakunnallisesti joka puolella, että jos ne asetetaan epäilyksen alaiseksi, niin pitää olla todella painavaa tekstiä sitten, millä se asetetaan ja perustellaankin. Että me ei voida toki toimia sillä tavalla, että me vaan heitetään epäilys virkamiehinä ilmaan, vaan jos me heitetään epäilys ilmaan ja asetetaan tuollainen yrittäjä epäilyksen alaiseksi, meidän pitää pystyä se todistamaan. Ei meille riitä, että me vaan heitetään niin kuin semmoinen mielipide, että me ei uskota tuohon. Koska seuraava kysymys on automaattisesti se, että millä te näytätte tämän toteen. Ja sitten siinä on kysymyksessä myöskin sen yrittäjän maine, ja voi olla ihan varma siitä, että tällaisia asioita myöskin käsitellään jonkun kapian pöydän ääressä sitten, jos ruvetaan niin kuin perusteettomia syytöksiä esittämään oikein kirjallisesti. Että ei ole mitään. Jos joku osoittaa sellaisen riittävän painavan ja perustellun syyn, miksi ei olisi syytä uskoa sitä, niin toki me silloin siihen tartutaan, mutta ei me lähtökohtaisesti sitä epäillä, jos ei mitään muuta näytetä. Siis tuo palo- ja pelastusviranomaisilta on minkäänlaista lausuntoa, vaatiiko se mikä laki sitä? Palo- ja pelastusviranomaisilta kysytään joka vaiheessa lausunto, että on osallistumisen arviointisuunnitelmaan kaavaluonnokseen. Tänään taisi tulla pelastusviranomaiselta muistaakseni sähköpostiin lausunto, että ei ole mitään huomautettavaa tähän kaava-asiaan. Vaikka tämä sijaitsee turvetuotantoalueen vieressä ja tunnetusti on hyvin siis tulipalot on ne suurin syy näissä tuulivoimala-onnettomuuksissa. Niitähän on paljon tutkittu ja koottu tilastotietoja, ne on kaikki netistä löydettävissä, niin
ei ole tarpeen mitenkään varautua siis. Se on pelastusviranomaisen kanta. Ja sulla oli kysymys. Voidaanko nämä voimalat varustaa automaattisella palonsammutusjärjestelmällä? Jos voidaan, niin tullaanko sellaista edellyttää? Saako Erkka vastaa? Joo, kyllä. Voimaloissa on erilaisia passiivisia sekä aktiivisia palohälytysjärjestelmiä ja palohälytysjärjestelmiä. Ja sitten pelastusviranomaisen kanssa käydään ne läpi, mitkä vastustetaan. Onko siitä ollut puhetta, että tullaanko tällaista automaattista sammutusjärjestelmää edellyttämään tässä hankkeessa? Ei ole ollut mitään puhetta tähän mennessä siitä. Pelastusviranomainen määrittelee sen. Digitan lausunnossa oli mainittu siitä, että on todennäköistä, että tietyillä aloilla tulossa sekä radio- ja TV-kuvan häiriöitä, muun muassa koko Perkiömäki oli punaisella viivoitettu, niin sitten jos niitä vahvistimia ja muita haluaa laittaa, niin onko se aina se kiinteistö oma kustannus? Laitatko sä tuommoisen kaavamääräyksen siihen näkyviin? Oikeastaan tuolla voi vastata tähän kysymykseen, se on tuolla kaavamääräyksessä. Tässä kaavassa on erikseen tämän asian takia lisätty tällainen määräys, jossa tuulivoimapuiston toteuttamisen yhteydessä tulee viestintäverkon ylläpitäjän yhdessä tuulivoimatoimijan kanssa varmistaa, ettei tuulivoimapuisto heikennä olevien rakennusten viestintäyhteyksiä. Viestintäyhteyksiin kuuluvat muun muassa tiedonsiirto, puhelu, radio- ja televisioimistarjoitus. Mitä tämä käytännössä tarkoittaa? Miten se käytännössä todennetaan? Se on aika siis ongelma, jos kännykkä ei toimi tänä päivänä, koska lankapuhelimia ei ole. Joo, tämäkin on meidän erikoisasiantuntijasta mulle selitti, että tällaisten signaalin kulku maastossa, niin se vaikuttaa kosteusolosuhteet, onko kesä tai talvi, miten märkä metsä ja sitten tässä myös nämä lähettimet ja sitten tämä voimalan sijainti, niin tämä kaava antaa pikkusen pelivaran siihen voimalan lopulliselle sijoitukselle, että sattuuko se nyt sitten justiin siihen väliin. Ja sitten myös näissä häiriötilanteissa niin kuulemma ensimmäisenä tarkistetaan tämä vastaanottavan antennijärjestelmän asetukset, että ne on vaatimusten mukaiset, eli myös näillä vastaanottajilla pitää olla se antennijärjestelmä säädettynä kunnolla. Ja kuulemma monesti nämä ongelmista selvitään sillä, että ne säädetään vaatimusten mukaiseksi. Mutta että siitä oli yleinen periaate on se, että häiriön aiheuttaja korjaa sen tilanteen. Ja tästä oli ennakkopäätös olemassa. Mä en muista sitä tahoa, muistaisiko Erkka, mutta se on se pääperiaate, että joka niitä häiriöitä aiheuttaa, niin sen miten myös korjaa. Pahimmassa tapauksessa sitten joudutaan harkitsemaan tällaista lisälähettimen rakentamista. Mutta tuohon kaavamääräykseen sitten kuitenkin laitoin tuonne, että näiden olevien rakennusten viestintäyhteyksiin rajaan tämän, että sitten taas joka sitten tämän jälkeen kun tulee rakentaa, niin Mutta siis toiminnanharjoittaja vastaa kustannuksista, jos tarvitaan toimenpiteitä tässä yhteydessä, ja voidaanko hänet velvoittaa siihen, jos tulee kiistaa siitä asiasta? Tämä varmaan tulee nyt jostakin muusta lainsäädännöstä sitten, eikö niin ymmärsin oikein, että tämä ei tule kaavoitusta ohjaavasta lainsäädännöstä tämä vastuu ja sen korjaaminen, vaan se käsitellään, niin kuin Tuomo sanoi, että joka häiriön aiheuttaa, niin se häiriön sitten myöskin korjaa. Eli en ole sen
sen juridiikan alueen asiantuntija, niin osaa siihen tarkemmin vastata, mutta koska ei tämä auta vielä mitään, että se todetaan täällä, kun sillä on konkreettinen ongelma kotona. Että me ei sitä tässä voida, niin kuin, me voidaan tehdä kaavamääräyksiä, yksityisoikeudellisia sopimuksia. Eli kaavamääräykset on tarkoitettu ohjaamaan kaavaa. Tämä on niin kuin se enin, mitä me voidaan tässä kaavan puitteissa tälle asialle tehdä ja kiinnittää huomiota. Että tällaiset vahingontuottamusasiat, niin ne on yksityisoikeudellisia asioita, jotka ratkaistaan sitten sen lainsäädännön mukaisesti. Tämä on niin kuin odotettavissa oleva ongelma jossain alueella. Onko tämä riittävä argumentti muuttaa kaavaa tai jotain? Ja kuka sinä aikana, kun tätä sotaa käydään niistä ongelmien syistä ja juurista ja korjaamisesta, niin kuka korvaa sinä aikana tulleet paineet, kun se ei saa kännykällä yhteyttä johonkin pelastustoimintaan? Tämä ei niin tule tämä tuulivoima hässäköinti helpottamaan millään lailla meidän elämää. Tämä on yksi esimerkki siitä, että me tuo tuskaa. Kuka nämä kaikki kulut meille korvaa kaiken kaikkiaan? Ja tähän asti syntyneet kulut, kun me puolustetaan omaa synny- ja asuinaluetta esimerkiksi. Tämä kukaan niin pöyristyttävältä rupeaa puolustamaan, niin kuin, onko Euroopan ihmistuomioistuimessa saatu selvitetään Napolitan tilanteeseen. Tämä on sellaisessa mittasuhteessa. Kaikki me tiedetään tässä salissa, joka ainoa, että näistä ei tule mitään muuta kuin haittaa meille kyläläisille. Siltä tätä pitää ajaa niin käärmettä pyssyyn. On tämä niin kuin puolustusmallis vai mitä järjestelmää? No, mun täytyy nyt vaan tuohon vastata sen verran, että tai en voi enempää vastata, ajetaanko käärmettä pyssyyn tai ei. Kaupunki on tehnyt tämmöisen päätöksen, että tähän kaavoittamiseen ryhdytään ja siitä on kaavoitussopimukset solmittu. Kaikki mitä sitä enempää rupeaa asiaa kommentoimaan, niin ne menee niin kuin ulkopuolelle aiheet sitten. En mä pysty vastaamaan noihin kaikkiin kysymyksiin, mutta ymmärrän tämän näkökulman kyllä. On kohtuuttomalta ajatella sitäkin, että siinä on ihmiset rakennettu omat elinkeinonsa ja perheensä ja kaikki muu. Ja sitten viimeinen tulo, joka määrää tahdin. Eihän se niin voi mennä. Mä sanoisin tuohon, että tätä hanketta varten, niin kun mä luin sitä kaavaluonnosta, niin sitä varten on tehty erilaisia tutkimuksia ja lueteltu kulttuurihistoriallisia maisemia 50 kilometrin päästä. Ja siellä on jopa joku Lavamäessä oleva vanha kivijalka, joka on saanut 1 sivun kaavaluonnokseen tekstiä. Ei se merkitse meille mitään. Ylikoskella on esimerkiksi, siellä on perheitä, siellä on nuoria perheitä, siellä on pieniä lapsia ja ihmiset asuu siellä ja me ollaan niin kuin siinä vaikutusalueella. Mutta meiltä ei ole kukaan kysynyt mitään. Ei yhtään mitään. Minkä takia? Miksi ei ole kysynyt? Täällä kyllä luki, mä oikein kirjoitin ylhäällä, että loppupuolella kaavaselostusta on sanottu, että asukkaille voitaisiin osoittaa asukaskysely. Voitaisiin osoittaa. Tuulivoimapuiston vaikutusten kokemisesta. Tuulivoimapuiston toiminnan aloittamisen jälkeen. Ihmiseen kohdistuvia vaikutuksia voidaan seurata lisäksi tuulivoimapuistosta ja sen mahdollisista häiriöistä mahdollisesti annettavien palautteiden perusteella. Miksei niitä asukaskyselyjä voi tehdä ennen sitä toiminnan aloittamista? Mä kysyn vaan. Meillä on jo 1 voimala siellä. Se on paljon pienempi kuin mitä näistä tulee todennäköisesti. Se on 2,5 megan. Ja on annettu palautetta tuuliveikoille. Ja palaute on kyllä otettu todistettavasti hyvin epäasiallisesti vastaan. On kyseenalaistettu ihmisten kokemuksia niistä vaikutuksista. Ja mitään ei ole tehty. Sen takia mä uskon, että kun myllyn pitää pyöriä. Kysyisin tuuliveikolta, että teillä on käynyt siellä ilmeisesti jotakin vierailijoita. Onko ne kysynyt teiltä, että mitä kyläläiset sanoo? Ja mitä te vastaatte? Me on rehellisesti vastattu kaikki, mitä on kysytty. Eli mitä te olette vastanneet? No, sanasta tiedetty. Kyllä me on sanottu näistä ääniongelmista. Ei me on niitä pyydetty. Ongelmista? Kyllä.
Kaikki on kehuttu justiin niin kuin asia. Me kyllä pitää ääntä ja kyläläiset valittaa. Kyllä on sanottu näitä sanoja. Ihan varmasti. Teidän navetan nurkalla on jotenkin kerättiin kanssa muutettu siitä. Se pitää ääntä. Kyllä on oikein tarkasti, kun pitää kuuntelemaan joskus tavalla. No niin, jos se on tapahtunut. Niin kuin varmaan oli puhetta, että joskus kuuluu ja joskus ei se aina kuulu se ääni. Ei, nyt kesällä on ollut hiljaista, kun se on pysähdyksissäkin. Mutta nyt nämä syystuulet rupeaa puhaltamaan, niin nyt on jo aamuisin kuuluu sellainen meteli. Vielä siihen, että se on niin äärettömän pelottavaa, että se hallitus jälleen kerran on meidät ajanut tähän liian kevyin perustein. Ja nyt meillä pitää olla lakiin perustuvat argumentit, millä me saadaan turvattua meidän elämisen taso tällä alueella. Niin on se aivan jotain ihmeellistä, että vieläkin me sitä hallitusta kai tässä nyt pitää syyttää, kun se pani tämän prosessuuden ja uskotteli yrittäjille, että kyllä siinä hyödyssä on. Voi Herra Jumala, minkälaisen vahingon se on tehty. Mikä se tietämys oli hallituksen jäsenillä silloin? Nyt sen jälkeen on tästä puhuttu, koko Suomi kuhisoo tuulivoimasta. Nyt he tietää se paremmin edes päättää sen asian, mutta kun se tuli uutena autona asiana, niin tästä me nyt kärsitään ja meidän pitää löytää lakiin perustuvat argumentit valituksiin. Niin. Voi. Jotain apua nyt nekin tarvittaisi jostain. No, tämä ei ole varmaan ensimmäinen kaava Kauhavalla, mikä suunnitellaan, että voi tulla muitakin. Meillä on vireillä toinen tuulivoimakaava, yleiskaava alkamassa Suolinevalla. Ei ole mikään salaisuus, vaan julkinen asia. Onko sinne Haaruksen alueelle samanlaista suunnittelua nyt? Ei. Se on Perkiömäelle kova paikka, jos molemmin puolin tai kahta puolen kyllä on 9 myllyä. Molemmat on justin joku TV- ja viestintäjutut. Niin... Joo, Haarukseen ei ole mitään suunnitteilla. Ainakaan tällä hetkellä ole mitään. Eikö Kauhavan kaupungin alueelta löydy semmoista aluetta, missä ei asu ihmisiä? Mun mielestä täällä niin kuin metsää on kyllä, missä ei ole asutus. Miksi ne pitää tuoda niin lähelle? No, tämä sijaintikysymys on semmoinen juttu, että tässä taas palataan siihen, että miten tällainen kaavahanke lähtee vireille. Sehän lähtee vireille sillä tavalla, että ei ensinnäkään niin kaupunki käynnistä yhtäkään kaavaa niin, että kaupunki päättää, että kaavoitetaan tuonne tuulivoimaa, vaan se lähtee ihan puhtaasti hanketoimijoiden hankkeesta. Ensin pitää olla se hanke olemassa ja hanketoimijat yleensä toimivat sillä tavalla, että ne pyrkii löytämään sellaisen paikan, missä ne saa maavuokrasopimukset solmittua. Ja kyllä näiden kaikkien kokemusten opettamana, mitä tässä nyt lyhyen tuulivoimapuumin aikana on nähty, niin ollaan kyllä niin kuin hanketoimijoiden kanssa ihan yhdellä linjalla siitä, että pyritään löytämään ainakin uusissa paikoissa sellaiset, mihin olisi mahdollisimman vähän potentiaalista valittamista, koska onhan se selvää, että ei myöskään hanketoimijoiden etu ole se, että jos kaavasta valitetaan mahdollisimman paljon, tai että sijoitetaan se semmoiseen paikkaan, missä se on odotettavissa, vaan jos se saadaan syntymään, mä uskon kyllä siihen, että jos se saavat syntymään vuokrasopimukset sellaisessa paikassa, mihin on mahdollisimman vähän potentiaalista valittamista odotettavissa ja haittavaikutuksia, niin kyllä he varmaan sen sinne vie. Mutta Kauhavan kaupunki ei ehdota näitä paikkoja, että kaavoittakaa tuonne, että täällä olisi vapaa paikka, että tänne pitäisi etsiä yrittäjä, joka rupeisi tuulivoimaa pyörittämään. Hankkeet lähtee samaten niin kuin kaikesta muussakin elinkeinoelämässä, jota kaavoitetaan, että aina se lähtee siitä ensin, että on hanketoimija, joka esittää kaupungille, että tällaista elinkeinotoimintaa ruvetaan pyörittämään täällä ja sitten katsotaan, että voiko sitä lähteä kaavoittamaan. Niin kysyisin sitten, että jos näin on, että hanketoimijat katsoo paikan,
onko niin, että esimerkiksi Tuuliveikot ja Ilmatar on katsonut, että tuolla on sellainen alue, että tuolla ei asu ketään, koska Ylikoskia ei mainita mihinään. Ei niitä ihmisiä, ei ole ajateltu, että sillä vaikutusalueella on 80 asuntoa, yli 80. Ne vaan ei näy tuossa kartassa, mikä on. Ja meiltä ei ole kysytty mitään, on vaan siellä kaavassa luki, että tämä alue on 25 kilometriä Kauhavalta soista metsäistä seutua. Niin kyllä mä uskon, että loukkaus, kyllä herjaus. Kyllä näistä yritetään ottaa opiksi tulevaisuutta varten, mutta mä oikeastaan ottaisin tämän kysymyksen hanketoimijoille itselleen, että mitenkä valitaan nykyään, jos uusiin hankkeisiin lähdetään, niin valitaan paikkoja, että voiko Erkka tai Osmo tai joku vastata tähän. Mielellään. Joo, kyllä tuulivoimahankkeessa tietysti on montakin kriteeriä. Yksi oleellisimpia kriteerejä on se, että saadaan mahdollisimman pitkä asutusetäisyydet syntymään suunniteltuihin tuulivoimapaikkoihin. Ne on koko kaava-aluetta ihan jokaista 4 metriä käynyt läpi, mutta ne alueet, joita ollaan käynyt lävitse, niin tämä alue, joka valikoitui sen takia, että sillä oli parhaat edellytykset tuulivoimaa. Johtuisiko kenties siitä, että se on yhteismetsän aluetta ja yhtenäinen maanomistajuus? Siinä on yksi tekijä. Se ei vain riittänyt yhteismettä, kun piti ottaa lepsityystäkin maita avuksi niin kauan. Multakin mennään 10 hehtaaria niin kauan. Onko tätä asialta kysytty mitään? Ei ole kysytty. Siihen en osaa paikkaa. No tähän kaavan suunnittelualuetta tämä sun kysymys koskee, eikö niin? Eli sun maita on siellä kaavan suunnittelualueella sisällä. No. Joo, niin nämä maanomistajasopimuksethan solmitaan hanketoimija ja maanomistajan välillä. Ja siinä yleensä sitten vuokrataan se myllyn paikka ja mitä tarvitaan johtoja ja varten. Mutta taas kaavan suunnittelualue, että se on niin kuin paljon laajempi ja käsittää muitakin alueita kuin mitä siinä on siinä itse rakenteiden alla. Niin se johtuu siitä, että kaavaa täytyy lain mukaan laatia sillä tavalla, että siinä otetaan suunnittelualueeksi riittävän iso alue ja yhtenäinen tarkoituksenmukainen alue, jotta sen alueen sisällä niin kun arvioidaan niitä vaikutuksia enemmän kuin sen alueen ulkopuolelle kohdistuvia vaikutuksia. Siitä johtuu se, että aina otetaan myöskin muita alueita mukaan kuin pelkästään niitä, jotka on rakenteiden alle jäämässä. Ja se on pakko. Sellaista kaavaa ei pysty ELYssä läpi saamaan yhtä ainuttakaan mitään aihepiiriä koskevaa kaavaa. Että sieltä esimerkiksi jätetään pois reikiä ja sellaisia maanomistajia välistä, jotka eivät vuokraa maita näille. Että mulle tällä viikolla tuli joku puhelinsoittokin, jossa tätä tiedusteltiin, että voiko jättää niin kuin kaavasta pois kokonaan sellaiset alueet, jotka osoitetaan vaikka maa- ja metsätalousalueeksi, mutta siellä ei ole myllyä, niin että kun perusteltiin sillä, että kun ei ole jotakin sopimusta näiden hanketoimijoiden kanssa, niin kaavoittaja ei voi jättää pois ja tehdä reikiä sinne väliin, vaan se arvioidaan osallistumisen arviointivaiheessa ELYn kanssa ihan ensimmäisinä töinä, että minkä laajuinen se kaavoitettava alue on oltava. Se on oltava tarkoituksenmukainen ja yhtenäinen alue, että semmoiset sirpaleet tulee kysymykseen vaan hyvin poikkeuksellisissa tapauksissa ja hyvin perustelluilla. Maanomistaja ei tarvitse kuunnella sinne. Kyllä maanomistajaa kuunnellaan muun muassa tässäkin tilaisuudessa. Niin kuin etukäteen, kun se ELY-kanssa keskustelee. Ei tarvitse lain mukaan kuunnella maanomistajaa, joka tulee siis muuta kuin sillä tavalla, että normaali kuulemismenettely, joka tulee maankäyttö- ja rakennuslaista, kaikki ne kuulemisaikoineen, nähtävilläoloaikoineen. Ja meillä on kyllä Kauhavalla sellainen tapa, mitä laki ei edellytä suoraan, mutta me ollaan lähetetty maanomistajille kirjeitä kaavaprosessin aikana, viimeistään kaavaehdotusvaiheessa, jossa kysytään niiltä sitten sitä näkemystä siihen, että heidän maalleen kaavoitetaan jotakin. Mutta useissa kunnissa ei noudateta tällaista ollenkaan, vaan on ainoastaan julkiset nähtävillä olla. Joo, se oli vaan tämä, että tuli liikkumaiset kirjeet. Joo. Se tulee jossakin vaiheessa kaavaprosessia se kirje ja
nyt korostan vielä sitä, että kun me ollaan kaavan luonnosvaiheessa vasta, että tässä on pitkästi matkaa vielä eteenpäin. Mitä se tarkoittaa sitten, kun se pelto on siinä kaavassa mukana? Se riippuu siitä, minkälainen kaavamerkintä tulee sille alueelle. Että esimerkiksi tässä lähtökohtaisesti, niin täällä on semmoinen määräys kaavamääräyksissä, että ei saa esimerkiksi rakentaminen aiheuttaa haittaa kaavan toteutumiselle. Eli sitten kun tämä kaava, jos ja kun se aikanaan vahvistuu ja lainvoimastuu, niin se tarkoittaa silloin sitä, että sinne ei myönnetä semmoisia rakennuslupia, jotka haittaavat sen kaavan toteutumista. Mutta maa- ja metsätalouteen liittyvää rakentamista tai tietynlaiseen virkistyskäyttöön liittyvää rakentamista, se on tuolla määräyksessä sanottu, niin niitä sallitaan. Maa- ja metsätalouden harjoittaminen sallitaan tuolla alueella, mutta tietenkään myllyjuurelle ei kukaan saa mennä raivaamaan peltoa. Että jotkut rajathan siinä on oltava, mutta pääsääntöisesti niin tuo äänestysalueen tuossa maa- ja metsätalousvaltainen alue, että sitä saa käyttää metsätalouteen niin kuin ennen. Eli tämä kaava niin kuin rajoittaa, vaikkei myllyjä tulisikaan yhtä lailla. Joo, se rajoittaa joiltakin osin, näin täytyy sanoa, mutta ei kaikilta osin eikä ollenkaan niin totaalisesti kuin monesti luullaan. Että on nimittäin sellaistakin käsitystä paljon kuuluu, että koko kaava-alueella ei saa esimerkiksi metsätaloutta harjoittaa tai kaikki rakentaminen olisi kielletty koko kaavan suunnittelualueella, niin se ei pidä paikkaansa. Ainoastaan semmoinen määräys on tuolla, että maankäyttö- ja rakennuslain 43.2 mukainen rakentamisrajoitus, se tarkoittaa sitä, että joka haittaa kaavan toteutumista. Semmoinen rakentaminen on kielletty sitten, mikäli tämä läpi. No entäs jos se valtuusto katsoo tämän kaavan toteuttamiskelvottomaksi tai sitten muuttaa sitä oleelliselta osin, niin voiko yrittäjät valittaa siitä päätöksestä? Voi. Kaavasta voi kaikki osalliset valittaa puoleen ja toiseen. Joo, eli taas nousee esiin se instanssi, joka tämä pyörä. Suomessa on tällainen systeemi, että valitusoikeus on kohtuullisen laaja ja varsinkin asianosaisia se koskee puolin ja toisin, ettei vain toinen osapuoli saa valittaa, vaan myöskin toinen osapuoli saa valittaa, jos kokee kärsineensä väärin. Miten tämä vaikuttaa nyt sitten esimerkiksi niin kuin metsästyksen alueella? Sä sanoit, että periaatteessa ei tule rajoituksia. Vai miten sä muotoilisit silleen hauskasti? Mä sanoin, että osittain tulee rajoituksia. Tai tätä ainakin tarkoitin. Osaatko Tuomo tuohon metsästysasiaan vastata paremmin kuin minä? Joo, sitä on käsitelty näissä kaavoissa ja metsästys se ei estä metsästystä, että metsästäessä joutuu katsomaan, niin kuin on, en ole itse ollenkaan metsästäjä, mutta luodikolla, että ei ammu sinne yläviistoon, että ne voisi sinne voimaloihin osua tietenkään, mutta ainahan metsästäessä on vähän katsottavaa päässä. Ja varmaan näin, että myllyjen juurella ei saa ampua, mutta eikä myllyihin päin saa ampua, mutta metsästystä ei ole kielletty tuolla kaava-alueella. Ollaanko tulossa kieltoja siihen liittyen? Ruotsissahan on kielletty metsästys. Ei ainakaan me ollaan keskusteltu Suomessa. Että Riistakeskuksen Riistakeskuksen sivuilla on maininta, että Suomessa tullaan todennäköisesti kieltämään metsästys tuulivoima-alueelle. Tämähän on yksi sellainen asia, mikä vaikuttaa. Niin, että lainsäätäjän toimesta koko ajan. Siellä tullaan todennäköisesti kieltämään. En tiedä, missä asia etenee sitten tällä hetkellä. Jos sellainen säännös jostakin ylemmältä taholta tulee, niin sittenhän siinä ei ole muuta kuin sitä pitää noudattaa, mutta ei meillä ole tällaista keskustelua käyty ainakaan, että asetettaisiin tuohon mitään kaavallisia rajoituksia metsästämisen suhteen. Mutta yrittäjä voi asettaa kieltokyltitkö tuulivoima-alueelle? Mä voin vastata, eli yrittäjä ei voi kieltää siellä metsästystä, kyllä se on mahdollista, joka päättää siihen myöntää kyllä metsästyksen. Niin.
Eli maanomistaja siis voi pystyttää kylttejä. Maanomistaja niin kuin nimensä mukaisesti omistaa sen maan ja tavallaan niin päättää sitä, mitä se tehdään. Maanomistaja vuokraa metsästysoikeuden metsästysseuroille. Viime kädessä maanomistaja voi kieltää varmasti näin sitten. Ei kyllä siis olla vuokraamista. Voiko tuulivoimayrittäjä vaikuttaa määräaikaiseen vuokrasopimukseen, joka on metsästysseura ja maanomistajan välillä, niin täytyykö huomioida sitä kautta? Esimerkiksi metsästyskiellon tai joka miehen oikeus marjastuksen ja sienestyksen? Ei, siis tuulivoimatoimijalla ja maanomistajalla on kahdenvälinen sopimus. Tietysti jokaisella näillä tahoilla on omanlaisensa. Meidän sopimuksessa ei oteta kantaa, ei kielletä siis näitä jokamiehen-oikeuksia tai metsästystoimintaa. Sieltä ei löydy mainintoja metsästyksestä. Ei kielletä sitä metsästystoimintaa. Saanko ylipäätänsä kysyä nyt, että minkä takia, minua kiinnostaa tietysti tälleen niin kuin bisneslogiikan puolella, että minkä takia tuulivoimayrittäjät vuokraa nämä maat, eikä osta niitä, koska jotenkin tälleen maalaisjärjellä ajatellaan, että se on paljon halvempaa ostaa se maapalsta siitä, kun vuokrata ja maksaa 50 vuotta vuokraa siitä. Et mikä siinä on taustalla? No, kyllä siinä on taustalla ihan se, että se tuulivoimatoiminta on oma liiketoimintansa ja maaomistaminen on tavallaan oma liiketoimintansa. Ne ei oikeastaan hirveän hyvin käy yhteen niin pääomien kautta eikä semmoisen. Eli se ei liity vastuukysymyksiin vahinkotilanteissa tai taloudellinen kysymys, eli se maan hankinnan investointi, lisäinvestointi siinä luvitus- ja tuulipuiston rakentamisvaiheessa, niin se ei ole perusteltu. No onko niin, että maanomistaja vastaa, jos sillä alueella sattuu vahinkoja, johtuu se vahinko sitten tuulivoimalla tai jostain muusta? Ei aina toiminnanharjoittaja vastaa omasta toiminnasta ja normaalien yhteiskunnan sääntöjen mukaisesti. Eli te sitoudutte vastaamaan, jos siellä sattuu jotain henkilövahinkoja esimerkiksi liittyen näihin voimaloihin, että sitoudutte vastaamaan. Niin. Ihan niin kuin normaalistikin toiminnanharjoittaja kyllä vai ei? Vastaa omasta. Ja vastaatte myöskin. Teillä on ehdotettu uudet paikat, 8 kappaletta, 3,3 megawattia. Jos sieltä pudotetaankin yksi mylly pois, pysyy se 30 megawattia voimassa, mutta tehdään niin suurempi. Onko se mahdollista? On kaava. No, siis se kategorisestihan menee sillä tavalla, että on mahdollista laatia kaavaa ilman maakuntakaavamerkintää ja YVA-luvitusta 9 myllyä maksimista ja 30 megawattia. Eli teoriassa on mahdollista niin kuin saada laadittua sellaisia kaavoja, jossa se jommin kummin sitten muuttuu se arvo, että siellä on joko vähemmän myllyjä tai sitten ne on tehokkaampia. Tai sitten, mutta 9 myllyn yli ei ole kyllä koskaan kuullut, että täällä Etelä-Pohjanmaan maakunnassa kukaan olisi päässyt yleiskaavoja tekemään ilman maakuntakaavaa. Mutta noin teoriassa se on mahdollista, että se on ollut aika lailla semmoinen pääsääntö tuolla ELYllä ja maakuntaliitolla, että se 9 myllyä on se kategorinen raja. Tehdäänkin vain 7 myllyä, tehdään suurempia kuin 3,3. Joo, kunhan jos sitten pysyy tuo 30 megawattia, ettei se ylity, niin kyllä mä pidän sitä niin kuin teoriassa mahdollisena, että semmoisen kaavan pystyy yleiskaavana tekemään. Mutta meillä ei ole ollut mitään semmoisia keskusteluita tässä tämän suhteen, että kyllä tämä on niin kuin meidän ymmärryksen mukaan aika lailla lukkiintunut näihin asetelmiin, mitä tässä nyt on, kun näitä on nyt jo niin varsinkin niin monenlaihin jouduttu tässä pyörittelemään, että ei se mitenkään helppo tämä prosessi ole meillekään ollut, vaan sitten on veivattu tässä valitettavasti sitten vähän edes takaisin ja jouduttu suunnitelmia muuttamaan, niin jos niitä nyt sitten vain ihan huvin vuoksi lähdettäisiin muuttamaan taas uudestaan, että saataisiin lukumääräisesti enemmän, niin en usko siihen.
Kaikkien tavoite meidän on, että tämä menisi niin kuin läpi mahdollisimman vähällä, mitä se nyt ei ole tietenkään mennyt, mutta en usko tuollaisen eikä sellaista ole keskusteltu täällä. Hei. Kuinka jos nämä yrittäjät nyt haluaa tehdä sitten näitä isompia myllyjä, niin mitenkäs ne melumallinnukset sitten menee ja välkemallinnukset? Nehän heittää häränpyllyä sitten. Jos suunnitelmia muutetaan niin, että niillä voi olla vaikutuksia näihin mallinnuksiin, niin ilman muuta mallinnukset vaaditaan uudet silloin. Myös esimerkiksi jos siipien tyyppi vaihtuu toisenlaiseksi, tämä oli jollakin erikoissiivillä tehty tämä mallinnus. Joo, tämä menee nyt taas niin sitten spesiaalialaksi jo, että kuinka paljon siipien tyyppi voi vaikuttaa. Vaikuttaa 1,5 desibeliä. Puolitoista desibeliä. Sulla on tämmöinen tieto, mutta mulla ei ole siitä tarkempaa tietoa, että mä melkein käännän sitten Erkalle, jos tähän vastata pitää, että voiko tuo siipien muoto sitten vaikuttaa tähän, mutta en osaa itse vastata. Aiheuttaako se tarpeen? Tuomainen kysyi tuosta Ylikosken kylän mitätöimisestä käytännössä. Jos tämä löytyy, niin siellähän on Vilopakan kyläkin Pedersöiden puolella. Siellä on rivitaloja ja kaikkia. Miten justiin tällainen Ylikosken kylä, miten se voi tämän päivän kartto-ohjelma niin jäädä huomaamatta? Voisiko se kertoa siihen sellaisen hyvän selityksen? No kyllä mä voin ottaa tuon ihan omaan piikkiin, että kun itse Keski-Suomesta tunne näitä kyliä. Mutta sehän näkyy kaikessa. Joo, kyllä se yleensä luetellaan nämä kylät, että tässä vaiheessa se on niinku ihan, että tää sama se Ylikosken tie. Kräntilä-Vilopakka-tie ei ole mainittu nimellä, mutta kaikki muut tiet mainittiin. Mistä tämä johtuu? Rekoituksella kun se oli. Te vastasitte meille, kun oltiin puhelinyhteydessä, että teille lähdettiin perustiedot, lähtötiedot, mitä te lähdette sitä toteuttamaan. Joo, kaavaselostusta rakentamaan siitä sen esiselvityksen pohjalta, ja jos siellä ei ollut Ylikoskea tuotu esille, niin sitten en sitä sitten itse huomannut siinä. Mumma, jos oman kylän tai oman paikkakunnan miehet lähtee toteuttamaan ja unohtaakin yhden kylän. Voisin tuohon omalta puolelta sanoa sen verran, että ei varmasti ole ollut tarkoituksellista tuo. Ja mä perustelen sen sillä, että ne kaikki rakennukset, mitä siellä Ylikoskenkin kohdalla on, niin ne on esitetty näissä melumallinnuksissa sen tiedon mukaan, mitä meillä on niistä rakennuksista ollut saatavilla. Että jos me oltaisiin tavoiteltu tässä kaavaprosessissa jotakin niin kuin salailemisen kautta, niin se ei hyödyttäisi kerta kaikkiaan yhtään mitään se, että Ylikosken nimeä ei mainita jossakin yhteydessä, vaan silloin olisi pitänyt jättää ne rakennukset sieltä Ylikoskesta pois. Eli ei se niin kuin heikennä Ylikosken asemaa millään tavalla, että sitä ei ole sinne laitettu, mutta se on ihan, niin kuin Tuomo tuossa sanoo, niin se on tämmöinen, mekään ei olla täydellisiä ihmisiä, me kaavanlaatijat, että meilläkin voi tällainen lapsus tulla tässä, ja niin kuin on luvattu, niin se ilman muuta sinne korjataan, ja pahoittelemme kovasti Ylikosken väen puolesta, että näin on käynyt, mutta mitään tällä ei ole tarkoitusta ollut, ja se ei olisi meitä, kyllä kai jokainen sen tajuaa, että jätetään joku kylän nimi jostakin kappaleesta mainitsematta, niin ei se vaikuta tämän asian käsittelyyn suuntaan eikä toiseen. Se vaikuttaa sillä lailla, että kun päättäjät lukoo noita papereita, niin siitä saa sen käsitys, että siellä ei ole asutusta. En minä usko tuohon, kun kerran talot on kaikki esitetty ja kylässä olevat talot on siellä esitetty, että kyllä mä väitän nyt, että tällä ei ole vaikutusta oikeasti siihen asiaan, mutta se korjataan kyllä ja pahoittelemme sitä, ettei sitä oltu siellä mainittu. Tämä on inhimillinen virhe. Näitä on varmaan muitakin tässä kaavassa ja enkä lupaa, että täydellistä 100% tuloa tähänkään tästä eteenpäin päin. Että korjataan sitä mukaan, kun ilmi tulee ja hyvä, kun olette tuonut esille. Mä kysyisin vielä tästä, että miten kunta tästä nyt sitten, että sä puhut kauniisti siitä, että kunnan velvollisuus on tarjota niin kuin mahdollisuus tämän yritystoiminnan harjoittamiseen. Kunnan velvollisuushan on myöskin turvata asukkaille niin kuin turvallinen ja viihtyisä tämä ympäristö. Mitä tämä niin kuin kunnalle tarjoaa? Mitä kunta tästä niin kuin tavallaan saa? Onko niin kuin, te vaan tarjoatte nyt yrittäjille mahdollisuuden sitten pyörittää myllyä? Kunta tarjoaa yrittäjille mahdollisuuden harjoittaa elinkeinoa ja näitä keskusteluitahan on käyty tästä tarkoituksenmukaisuudesta sitten ja se menee nyt osin sitten politiikan puolelle, että
mä en virkamiehenä rupea ollenkaan ottamaan kantaa tällaiseen niin kuin taloudelliseen järkevyyskeskusteluun tai tämän tyyppiseen, että me tehdään toimeksiannot, mitä meille annetaan, ja se on päättäjien asia sitten mun mielestä arvioida sitä, että miten paljon se kuntaa hyödyttää tai miten se kunnan elinkeinopolitiikkaan kytkeytyy. Kuinka paljon Kauhavan kaupunki on informoinut Urmon puolella asua? Vai onko niillä mitään sanomista tähän asiaan? Tarkoitat kunnan rajan yli? Joo, me ollaan lähetetty normaalin käytännön mukaan kaikki nämä nähtävillä olevat lausuntopyynnöt ja aineistoihin linkit Pedersören kuntaan. Ja se on Pedersören kunnan asia hoitaa sitten oman kunnan puolella näitä, koska niin kuin sanoin, niin meillä ei olisi velvollisuutta lain mukaan edes lähettää maanomistajillekaan, yksittäisille maanomistajille kirjeitä, vaan se maankäyttö- ja rakennuslain mukainen normaali kuulemisjärjestys riittää lain mukaan. Niin me ollaan sitä harjoitettu oman kunnan sisällä, mutta emme lähde naapurikuntiin sitä kirjerumpaa vetämään. Meidän resurssit ei riitä siihen. Joo. Onko tästä tilaisuudesta informoitu siellä Pedersören puolella? Ei ole tästä informoitu muuta kuin täällä Kauhavan puolella. Ja tämä on tarkoitus järjestää, koska ne on kuitenkin lähialueen asukkaita myös. Ei, niin kuin mä sanoin, niin me katsotaan, että Pedersören kunnan tehtävä on itse arvioida, että haluaako he tällaista. Ja jos se kutsuu sellaisen koolle, niin sitten me järjestetään semmoinen kyllä aluttaessa. Mutta ei me lähde naapurikuntiin. Yleiskaavat kaikki yleensä lähetetään lausuntopyynnölle aina naapurikuntiin. Kaikki kunnat lähettävät yleiskaavat naapureille lausuntopyynnölle. Ja en ole kuullut, että yleiskaavoja varten järjestetään, niin kuin tällaisista asioista ainakaan järjestetään naapurikunnalle erikseen siellä puolella jotakin kuulemistilaisuuksia. Kyllä me kutsua tänne. Heidän on, se on vaan toisaalta niin, että kun maanomistajilla on myöskin velvollisuus itsellä ja kuntalaisilla seurata näitä asioita lain mukaan. Meidän resurssit ei riitä siihen, että me lähdetään jakaantumaan vielä muihinkin kuntiin. Jos nyt tässä tuo Ylikosken jäi mainittamatta, niin se on kummallisuus, että Salo tuli tämä ensimmäinen mylly, on meiltäkin aika lähellä, niin silloin jäi ilmeisesti tuolta Salon mainitsematta ja Tuhkasaari. Tämä on se aika kummallisuus. Joo, varmasti on tällaisia virheitä ollut. Ei synny parannettavaa. En voi kieltää, etteikö sellaisia videoita. Tosin se mylly, joka sinne on jo rakennettu, on suoralla rakennusluvalla aikoinaan myönnetty, sille ei ole kaavoittamisen kanssa ollut sinänsä tekemistä. Että siinä on erilaiset kuulemissysteemit sitten on. Joo, mä halusin vaan tuoda esiin sen takia, että voimme jäädä tältä tavalla pois. Kuitenkin nämä lähimmäiset sitä. Korjataan sitä mukaan, kun ilmi tulee ja ottakaa toki yhteyttä, jos sellaisia tietoja on. Nyt tullaan niihin mallinnuksiin, että pitääkö meidän tosiaan 10 000 euroilla palkata vastaavaa, kun esimerkiksi FCG tai joku Ilmatar tässä tapauksessa tekemään näitä havainnokuvia, joilla me voidaan ne todistaa. Samaten kuin äänimallinnukset, pitääkö meidän omiin kustannuksiin palkata sellainen äänimallinnusten tekijä, joka tekee muuten ne mallinnukset kuin jonkun myllyvalmistajan teoreettisilla lähtömelutasoilla. Ja ottaa huomioon myös kaikki nämä erilaiset ilmakehän kerrostumat ja niin edelleen. Onko tämä se ainut mahdollisuus, että sitten sä sanot, että okei, korjataan tämä nyt sitten, kun teillä on tällainen dokumentti tässä? Joo, tällä tavalla esitettynä se tietysti kuulostaa ikävältä ja niinhän se onkin, mutta niin kuin sanoin, niin en mä voi tähän mitään muuta vastata, mutta kuin, että jos meille tullaan nyt kyseenalaistamaan nämä selvitykset, joita on teetetty kuitenkin ammattilaisilla, koulutetuilla ihmisillä, niin kyllä se, joka haluaa toisin todistaa, niin meidän näkemyksen mukaan sillä on myöskin se todistustaakka silloin. Että ei meille riitä niin kuin pelkkä epäilys, vaan että heitetään epäilys sitä asiasta, vaan se täytyy näyttää toteen. Kuntahan luottaa kaikissa näissä kaavaprosesseissa näihin selvityksiin. Me tehdään ihan lukematon määrä vuoden mittaan kaikissa kaavoissa monenlaisia selvityksiä.
että jos aina kun niitä kyseenalaistetaan, niin eikä esitetä sitten perään painavia perusteluita, näitä toteen sitä, niin ei me saataisi kaavoja valmiiksi täällä kunnassa ollenkaan. Et sen takia on pakko menetellä tällä tavalla. Mä kysyisin kaikilta läsnäolijoilta, että kuinka moni hyväksyisi tämmöisen, sanotaan nyt 8 myllyn puiston 3 kilometrin säteelle omasta kodistaan. Ihan yksinkertaisesti voisi nostaa käden ylös. Kuka hyväksyy? Kiitoksia. Se siis tarkoittaa, että se muuttaa niin dubbelt så långt bort från mig som det blir idag. Joku saa käydä. Kaksinkertaista matkaa. Mikä nyt on? Se tekisi se. 3 kilometrin säteelle sinun kotoasi hyväksyisit? Joo. Selvä. Sehän tulee alle 2 kilometriä. Niin, mutta niin. Niin on se enemmän kuin nyt. Ja sä hyväksyt sen. Joo, hyvä. Hyväksyisikö kaavapäällikkö? Hyväksyin. Mä nostin käden äsken. Olisiko teillä sitten sellaista tilaa siellä, että voisi tehdä tuulimyllyjä? Jos löytyy yrittäjä Kauhavan Mäkihannuksen omakotialueelle, niin en minä ainakaan mutta mä luulen, että muut naapurit ei varmaan hyväksy. Niin, oli hyvä nostaa käsi ylös. Mä ymmärsin, että tämä kysymys koski sitten sillä tavalla, että jos mä asuisin sellaisessa paikassa. Niin, kyllä. Kyllä minä hyväksyn. Oliko näiden suunniteltu korkeus nyt se, mikä tuossa kuvassa äsken vilahti, että sen 200 metriä korkea? Siinä mallinnuksessa käytetyissä voimaloissa ne korkeudet oli se oli se kaavassa oleva maksimi, mutta sitten mallinnuksessa on käytetty. Napakorkeus 137 metriä. Ja roottorin halkaisija 126, kokonaiskorkeus 200 metriä. Niin se oli mallinnuksessa. Se oli näissä mallinnuksissa käytetty, mutta kaava salli, muistaakseni oliko 230 kokonaiskorkeudella. Vaan kaavassa oli laitettu se ehdoton yläraja. Ehdoton yläraja. Joo. Eikö yrittäjillä ole joitakin alustavia kauppoja tehty, niin tietää mitä tätä suunnitelmaa? Ei ole mitään tehty tähän. Homma saadaan ensiksi valmiiksi, että voi pitää suunnitelmaa. Vasta niitä alkuvaiheessa. Onko ilmoittaa? Ei ole vielä tähän voimalahankintaan tehty. Voisiko saa Erkka kertoa siitä Alajärven hankkeesta? Siellä on ainakin lehdessä ollut siellä aika kova vastustus kanssa ja möksy on siellä pantu pelli kiinni vai? No voin toki kertoa. Alajärvellä on siellä on tämän vuoden alussa on kaupunginvaltuusto yksimielisesti hyväksynyt 42 voimalan kaavat ja niistä on molemmista on 2 valitusta jätetty ja ne tällä hetkellä hallinto-oikeudessa. Kuinka monta voimalaa sinne Suolinevalle on tulossa? Osmo varmaan vastaasi tähän mieleen. 6 kappaletta. No, onko ne kuinka lähellä rakennuksia siellä, taloja? 1880 siellä. Mutta niitä paikkoja ei ole millään lailla vielä suunniteltu tarkemmin, että se on siinä neuvotteluvaiheessa
maanomistajien kanssa tuo homma vielä, eikö näin? Alkaisiko pikkuhiljaa olla kysymykset tässä ja voitaisiin siirtyä tähän karttojen kanssa. Varmaan monia kiinnostaa katsella näitäkin, tai kysykää nyt jos on vielä, niin saadaan osa tästä tilaisuudesta jättää niin kuin oli tarkoitettu, että varmaan on sellaisiakin täällä paikalla, jotka eivät halua yleisön edessä esittää kysymyksiä. Mä kysyn vielä yhden, kun tässä kartassa on yleiskaava-alueen raja, joka on 30 metriä kaava-alueen rajan ulkopuolella oleva viiva, niin mitä se tarkoittaa se 30 metriä siinä? No se on tämmöinen normaali käytäntö, että kaavamerkinnöistä on tämmöiset määräykset olemassa, että millä tavalla niin kuin mikäkin kaavamerkintä esitetään. Ja asemakaavoissa se on 3 metriä kaava-alueen ulkopuolella oleva raja ja yleiskaavoissa on 30 metriä ulkopuolella oleva raja. Että siinä ei, olenko tuon oikeassa, että sen 30 metrin ja kaava-alueen välisellä kaistalla ei ole oikeusvaikutuksia? Just näin. Se on vaan esitystekninen tapa, että se kaava-alueen raja esitetään sen 30 metriä se varsinaisen kaava-alueen ulkopuolella. Ja paremmin se ei tehdä mitään alleen täsmällisesti. Mä kysyisin mä esittäisin Osmolle kysymyksen, kun sä oot sieltä meidän kylältä. Ja tämä nyt koskettaa aika lailla niin kuin meidän kylää, että olisiko sulla mitään sanottavaa meille kyläläisille ja noille naapurille? No tämä tulee kaikista lähemmäksi meidän omaa taloa. Olen valmis ottamaan ne kilometri 200 metrin päälle. Tulee tullut 1 tai 20 vuotta, on 8. Ei Osmo muuttunut, se on Mattilan tiellä. Se on Mattilan tiellä. Mitä? Ei toimitus jossain osoite Mattilan tiellä. Ei ole kyllä meille ainakaan muuttunut. Joo, paperit. Ei se ole firmapaikka, se siitä lukoo tuuliveikot. Toimitusjohtaja osoite. Tämähän on sellainen kysymys, että teköhän Sikalankin joku omaa pihaansa. Etkä yhtään Osmo sitten kuunnellut meitäkään, että kun me ei haluta niin lähelle sellaista. No kyllä, 98% saatte tuletta vastaan ja ajatellaan niin kärmästä pysyä. Haluat samasta kylästä. Mutta aikoinaan kysyin, että mitä Osmo naapurit sanoo. Sanoit, että ei ne sano mitään. Kun kyselin naapureilta, niin ne oli aivan, niillä oli kyllä vastaus. Tuskin Osmo nyt on yksistään tätä hommaa vetämässä, mutta tässä muitakin, että tehdään yksistään Osmoa voi tästä. Kumminkin. On muitakin. On. No mitä teillä on sanomista meille? Meillä on tällainen projekti käynnistynyt, että me katsotaan, mihin tämä johtaa. Onko meillä enää mitään ihmisarvoa? Onko meidän mielipiteellä mitään merkitystä sinulle? Mulle? Niin, onko? No mielipiteitähän voi olla tietysti minkälaisia haluaa, niitähän voi olla periaatteesta voi olla vastaan kuinka kauan ja tämä käynnistetty tätä kaavaa. Ei me olla periaatteesta vastaan, koska me joudumme elämään niiden kanssa siellä. Meillä ei ole mahdollisuutta lähteä pois. Onko mulla mahdollisuutta lähteä pois? No, niin. Mikä pidättää? Mikä sua pidättää? Mikäs teitä? Meillä on elämä. Yhtä lailla mulla. Mä asun täällä kanssa. Niin. Tämähän on niin suuren luokan hanke, että tämä kestää tämän sukupolven, tämä kestää vielä seuraavankin sukupolven. Eli ennen kuin sitten myllyt on aikansa eläneitä ja ennen kuin siellä on uutta mettää ja muuten ennallistettu, niin se on 100 vuotta. Se kestää 100 vuotta tämä hanke. Et ei se ei ole mikään vähäinen. No joo, tulkaa nyt jotain mieleen täältä jotakin vielä, niin mielellään. Ja täältä saa ottaa mukaan näitä pienempiä monisteita, on tarkoitettu sitä varten, että nämä isommat, mitä sieltä meitä.